Voi. Well, it starts anyway. Minä käännin sen suomeksi, se oli aivan englanninkielellä. Se oli vähän semmonen höpölaulu. Vuosin 15-14 reissu otettiin. Mississippi-jokea talle New Orleansin. Oli meillä saltporkkaa jonkun verran piinsiä. Ajettiin, et englismannit huut helvettiin. Se oli pitkä laulu ja voi hirviä. Tulin takaisin tänne. Minä halusin tulla, missä mun juuret on. Joo, minä tunnen täällä tämän Toivolan, tämän paikan täältä. Meet suoraan eteenpäin. Siellä on se Missouri-joki. Tämä on se Missourijoen suu. Isä tuli tänne, se oli 18. Year 18. Misery Bay. Se meinaa, se on niinku oikee surullista. Enkä minä ymmärrä miksikään, ei täällä ollut mitään surullista. Ja se oli, ne suomalaiset, jotka tuli tänne, kyllä ne oli hyvillään. Kyllä ne tykkäs täällä olla. Se oli niin vapaa niille. Ja me aivan nuorena me aina tultiin tänne. Joo, ja sukellettiin. Ja se oli melkein 10 jalan syvä tuo Missourijoki silloin. Meillä oli semmoinen pitkä plankku, joka meni sinne. Täältä on, oi helekatti. Kato kuinka kaukana se on tuo leiki tästä. Voi, se menee tuonne päin. Voi, tämä on aivan eri. Ennen tämä joki meni tuolta suoraan leekiin. Ei me sano Superion järvi, me sanotaan Superion leeki. Superion leeki oli täynnä kaloja. This is where Toivola ends. Ei tuolla ole mitään Toivolasta. Ja sitten ne suomalaiset, kun ne tuli tänne, ja laiva tuli kauempaa tuolta. Se tuppas täällä joessa. Se tuli Hankookista ja sattuu Kalumetista. Mutta ne oli seililaivoja. Isä tunsi paljon näitä ihmisiä. Se pärjäs kaikkien kanssa. Täällä oli paljon inttiä. Ne oli Chippewa Indians täällä. Voi kauhia. Tämä oli aivan niin sievä ja se inttien hautausmaa oli tätä puolta aivan tuonne asti. Ne vain puhalti ja leikkasi kaikki pois, ettei ole mitään. Minusta tunnustaa, että ei se ollut oikein tehty. Se oli väärin. The government, you know. That's sad. Minun pitää sanoa sulle tuosta Hyysikästä. Se ruukas olla täällä, aivan keskellä sitä inttien hautusmaata. Ja täällä oli kauhia iso kängi ihmisiä silloin. Ja minä sanoin niille, että tuo on kauhia, että miksikä ne
teki tuo hyysikän aivan siihen intien, se on itse hautuusmaa. Voi, ne oli täällä joku ihmiset olla niin kauhiasti against those Indians. Holy smokes, minä tykkään Intiistä. Minä olen aina pärjännyt niiden kanssa. Paljon suomalaisia menivät avioliittoon Intien kanssa. Ei ainoastaan Toivolassa, mutta ympäri joka paikassa. Ne pärjäs niin hyvästi. Tämä oli komulla. Ne kansat tuli tuolta Suomesta, mutta se on kaikki, ne on kaikki mennyt täältä pois ja on kuollut. Ja no tuosta se meneekin se tie sinne, mutta nyt siellä asuu se Janssonin poika. Nee, minä tunsin Martinia, minä tunsin koko familin. Ne kaikki pitää huolta niitten äiti ja isän kodista. Voi hirviä, se oli hyvä mies, hyvä isä. Me sanottiinkin, että se oli aivan niin kuin, mikä sentti on suomeksi? Se on minä ja Helmi ja Mimma. Minä olin aina isän sylissä. That's where I went to school. I was 6 years old and minä heti opin englannin kieltä. Tässä koulussa on 8 luokkaa, en minä muuta ole ikänä saanut. Mutta tuo Viitalan koti on tuossa. Tuolla. Joo, tuo hirsikä. Kyllä meillä oli äpyliä. Minä muista, oliko se 75 äpylipuuta. 1918. Silloin minä synnyin. Tämä oli se meidän koti. Kati. Se on sitten pirullista, kun minä en ollut näin kömpelyä, I'm telling. En minä muuta tee, minä vain nauraa. Herran jukeli, kaikki mennyt. Tämä oli niin lämmin koti, voi me saatiin keskellä talaviakin paljalla jaloilla juosta joka paikkaa huoneessa. Ei ollut kylmä. Tässä oli uuni. Tässä oli iso uuni. Ja let's see. Tässä oli iso pöytä. Meillä piti olla iso pöytä. Se iso pöytä oli pitkä penkki. Kaikestaan oli 15 lasta, Viitalan lasta. Ja minä olin kaikista nuorin niistä. Ja tuolla oli, mikä helikatti se cupboard oli, kaappi. Siellä oli kaikki astiat ja kaikki. Siellä pantryssä oli kaikki ne isot paat, joissa keitettiin kaikki ja paistettiin isoja. No niin, semmoinen iso kängi kakaroita. Pojat nukku tässä, täällä ylällä. Ja sitten tuolla puolella tytöt nukku tuolla puolella. Kato, ponkatti, panks. Täällä oli oikein sievä. Minun isä, he had that plan or dream or something. He had planned to make a real nice home of it. Minä olen naurannut siitä, kato. Minä olen aivan niin kuin minun isä. Tiedätkö, mun pitää tuota tehdä mun jalan kanssa aina. Ja I can't stop it. Se vai alkaa mennä ja minun isä, se ei ikäänä kuulunut mihinkään kirkkoon, mutta ei se kommunisti ollut. Mutta se halusi tulla Amerikkaan. Voi, se halusi tulla Amerikkaan ja se alkoi sitten seivaamaan. Ja se säästi kaikki ne rahat, että
se pääsi tänne Amerikkaan. Se ei ikään voinut mennä kouluun, eikä yhät mennyt kouluun siellä Suomessa. Katso, kun oli saari alla. He taught himself to read and write and everything. Aivan opetti itsellensä. Ne kaikki sanoo samaan, että ne lähti karkuun sitä Ryssän Venäjän saaria. Mutta kato, kun ne venäläiset halusivat pitää niitä niin orjana. Ne lähti kotoa, ne oli nuoria miehiä. Monet meni Ruottiin. They got jobs working on the bottoms of the ocean liners. See, and they would work their way across to the USA. And many of them were married. Vaimot ja lapset tuli sitten, kun ne lähettivät niille rahaa, että tulla. Täällä Toivolassa, niin ne suomalaiset, jotka tuli tänne, ne tuli tämmöisiin paikkoihin, jotka oli aivan puhasta mettä. Ne rakenti niiden omat kotit ja kaikki puista, hirsistä niiden omasta, joka oli annettu niille. Kyllä isä tykkäsi. Se aina sanoo setä Samuli. Uncle Samuel sanoi, että setä Samuli antoi hänelle 160 eekkeriä ja hänen ei tarvinnut maksaa mitään. Isossa talossa tosikkaa tapetti, niin paljon oli nylkiöitä. Kolmasti päivässä lämpesi sauna ja aina oli nylkiöitä. Kolmasti päivässä lämpesi sauna ja aina oli nylkiöitä. Sian tappolienta oli, mutta oli tietä, oli karmareita ja muita. 12. Minä olen aivan niin kuin lumberia. Minä en halunnut panna hameita päälle ollenkaan. Aina isot robessit, ne lumberjack rubbers ja breetsit. Ne oli oikein tamboi. Nuorempanakin, niin me mentiin ongelle yhdessä. They treated me like one of the boys. 16 vuotta, kun sikkaa syötettiin, niin hoella ja perunalla. Eihän sitä enkikään irronnut, eikö kuudella kaadun alla. Eihän sitä enkikään irronnut, eikö kuudella kaadun alla. Toululla hirveellä, kuumella kirveellä, pääsiltä poikki lyötiin. Ja 11 ja äiti, did she have a beautiful voice. Ja se aina vei minun kirkkoon hänen kanssaan, vaikka mä olin aivan pikkuinen, mä 3 vuoden vanha. Ja kun ne alkoi laulaa, niin äiti heti se kynnes päällä, he kind of nudged me and she said, sing louder than that. Joo, laula lujempaa. Niin aloin laulamaan ja minä aina sitäkin muistan, kun ne naiset kaikki kääntyi ja vahtos iso ääni ja ne miehetkin yhdellä sivusilmällä, ne oli tuolla puolella ja ne ei katsota mistä helkatista kakarallakaan. In the castle a wedding is held for the prince, while the bride wears a crown on her head. And I can have goblets of champagne and wine, but my poor heart is icy and dead. Minä olin kääntänyt kauhean paljon suomalaisia lauluja ja englannin kieleksi. So I'll sing and I'll dance on the highway, while the birds come a sweet melody. It's the wanderer's waltz of the forest. Come love, flee the castle with me. Minä ruukasin laulaa, en minä muista kaikkia sitä enää, mutta minä ruukasin laulaa sen niissä. Meillä oli isoja niitä Toivolan haalilla. Linnoissa kreivien häät vierdetään, missä morsiamel on kruunattu pää.
Siellä viihtyn saan viiniä, sampania, vaikka rinta vois olla kun jää. Minä tilasin sen, se oli Montgomerysta, oli Siesrobagista, ja se oli säkehänti. Se oli seilissä ja se oli 4 taalaa ja 50 senttiä se kitari. Sillä minä aloin ja minun rahaa, minun räppäykseltä. Ja minä olin jo 15 vuoden vanha. Minä lauloin ja soitin sitä kitaria reitiossa. Siellä Texasissa keltaruusu mua rontaa. Toiset pojat kattelee, mut ei ne häntä saa. Hän itkemään. Minä lauloin miehen äänellä ja naisen äänellä kummallakin. Mutta mun piti heittää se sopraano ääni. Se karras mun kurkussa. Mulla oli se, what did you call that thing, se pantiin pää ympärille ja se huulipeli pantiin sitten. It was in a clamp. Ja minä soitin sitä huulipeliä ja I think I was singing and playing that kulkurin valssi. Ja se perhanan huulipeli, se lenti pois siitä, pääsi irti ja mun ylähuuli tarttui siihen klämppään. Ja sitten minun piti koittaa ihmisille sanoa, mikä tapahtuu, että miksi minun piti heittää. Minä koitin puhua ja kato, se ajettu sitten mun ylähuulia. Se en minä saa. Että kelpa ruusu Texasissa on mulle kauneen. Ja minulla on serkku, joka on soittanut, se on täällä Amerikassa syntynyt. Vajola Turpeinen. Ja se vasite tuli Toivolaan ja se aina koolasi sieltä, että Jenny, sun pitää tulla ja soittaa sitä, laulaa ja soittaa sitä kitaria hänen kanssaan. Well, be darn. Joo, täällä on. Tämä on täynnä. Mulla on Jingo Viitala Oomun nimi on niissä kaikissa niissä. Wandering Cows. Minä satoja niitä maalasia. It never cost me anything except for the typewriter paper. That's everything, anything I ever did, niin minä itse vain opetin. Mutta 8 luokkaa, siinä se oli. And no matter where I roam, on land or sea or foam, you can always hear me singing this song, show me the way to go home. Miten minä sen muistin? Jos pojat alkoi kiusaa meitä, boy, they had to pay for it. Me suomalaiset tytöt, monet meistä, olimme paljon toffimpia kuin kaupungin tytöt. Minullakin yksi mies, se rukas kulkija Helmin minun systerin kanssa. Minä tunsin sen, kun se tuli meille kotiin aina Helmiä hakemaan. Se yhtäkkiä heitti pois. Ei mennyt enää sen kanssa. Se oli vain niin kuin veli, se oli ollut. Se tuli yhteen tanssiin tänne, Missouri-peihin. Ja se alkoi nauraa ja puhua, että hän antaa sulle kyytin kotia sieltä tanssihallista. Saatriviin se ajoi mailia kauas johonkin. Ja sitten siitä tuli, se alkoi roffiksi. He tried to rape me. He didn't know how tough I was, vaikka minä olin vain 15. Well, I ended up, I broke his nose. I broke his nose and I split his upper lip and I knocked the tooth out of his mouth. Minä kävelin pitkän matkan kotia sinä yönä. Mun systeri oli paljon voimakkaampi ja isompi kuin minä. Ja se oli aina aivan musselia ja se oli voimakas. Se oli sievän näköinen. Ja minä Helmille sanoin siitä ja mitä sitten saat riviä. Systeri meni ja se käveli siihen ja se mäskäs sen nyrkille. Kyllä. Joo, täällä Toivolassa oli paljon voimakkaita naisia. Kato, se oli all right miehillä mennä ja juua ja pörrätä ja tulla kotia, mutta eihän naiset saanut sitä tehdä. Joo. Toiset oli mennyt naimisiin ja lähtenyt ja minä olin se ainoa kotona, joka lypsin. Ja äiti oli oikein huonossa kunnossa. Minä aina nauroin ja sanoin, että minä lypsin kaikki lehmät, mutta isä sovelti kaikki. Sen piti sen saunan puhtaaksi. Häh?
Ei mulla ollut yhtä ainutta hellua, vaikka mä olin 20 jo. Joku ihmiset luuli, että minun on se lesbian. When I met my husband, the first night I saw him, I said to myself, that's the guy I've been waiting for all these years. 3 months later, we were married. And... that was it. But long after we were married, se sanoi mulle, että you were the first woman I ever fell for. Joo, ei, se ei ollut ollenkaan pystynokka. Me mentiin katsomaan minun miehen keuhkot alako menemään huonoksi. Se oli tehnyt liika paljon sitä welding. Mikä se on? Hitsaus, joo. Mä olin vaan New Mexicossa. Meillä oli trading post. Minä panin kaaroihin kääsiä ja tsekkasin öljyä. Ja minä opin 2 kuun päästä. Minä puhuin espanjaa jo. Yeah, and I sing in Spanish. De esa sierra morina, cielito lindo vienen bajando. Un par de ojitos negros, cielito lindo del contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo los corazones. Siitä on jo. Voi kauhia, minä en muistakaan kauanko siitä on, kun minä olen käynyt. Siitä on toistakymmentä vuotta varmasti. Varmasti. Tulkaa sisälle. Onko täällä? Minä puhun tätä maalaissuomia. Jaa. Hillbilly finish. Osaako se Inko niin syödä suomen kielellä suklaattia? Minä olen tuo Martinin tuntenut poika. Se oli pikkupoika. Minä olen jonkun verran vanhempi kuin sinä. Vanahempi. Vanhempi. Ei te mun taipperia vaihtanut. En minä sitä ainakaan muista. Mutta minä ruukasin babysitaata. Jaa, minä istun siellä vihassa ja minä täydellä äänellä just, minä huusin vain. Joo, leikkiä huusin. Joo. Minä yksistään aivan pienenä 3 vuoden vanhanakin, niin minä lähdin mettään ja mä kulin ympäri ja voi hirviä, kun niiden piti huolehtia. Ja ei kun... They couldn't control me. Yeah. Minä vain lähin. Ja isä teki, mikä se, voiko mulla on tuo järki taas mennyt ja minä olen aina sen tiennyt. Kato, kaikki heti flippaa ja lentää mun aivoista. Looks like an Indian moccasin, suomalaiset teki itse. Pieksu. Voi, tuo taas järki meni. Se joskus lähtee ja sitten pingoo, se tulee takaisin. Oh, kun minä olin 6 vuoden vanha, mulla oli se weasel trap. Kärppä. Niitä pyydettiin muuta kuin talavella. Kato, kun oli valkoisia talavella ja kesällä oli kuka halunnut. Kaksi taalaa joka nahkasta. Ja se oli iso raha. Ja ajattele, kun minä olin 6 vuoden vanha, minä skinned myself. Niin, isä teki mulle sukset, niin pitkät, leviät sukket. Niitä minä käytin sitten. Yeah. Minä kirjoitinkin yhteen minun mun puukaan kirjaan. I think so. Minä kirjoitin siitä, kun minä menin ympäri... Cooperikeikkaa. Joo, Cooperikeikkaa. En minä käyttänyt pyssyä silloin ollenkaan. Mutta mä rupesin käyttämään sitten, kun mä olin niin kuin 13. Yeah. 13. I was 15. When I started the coyote trap line, me tuli farmiille helekati isolla kängillä ja tappoi niinku kanoja ja niitten pikku oo. Ja ne tuli alkoivat ulvomaan aivan sillä huoneen lähellä. Tehdä bounttiaana. Yeah, that's what I was trapping for too. Yeah, right. I think the male was 20, jos minä muistan oikein, the male was $25, or was it the female? Minä lähdin sinne ja mulla oli se... Kauhian paljon niitä suolia ja keuhkoja ja ne rauhat oli siellä niiden suolia ja niiden
seassa kanssa. Kaikkea se oli iso, helekati iso pääksäkki. Mutta kun ne oli 15, kyllä mulla oli voimaa. Se oli niinku 16 mailia sinne ja sitten takaisin. Se oli yli 30 mailia yhdessä päivässä. I tried and tried to trap. But those coyotes, it seemed like they were smarter than me and they always. So I never caught. I never caught a coyote. Niiden kärppien kanssa minä tienasin. No, oliko sulla... Niin, en minä ikänä pyytänyt. No niin, kidding! Just a weasel. Minä tällä. Kato, minä olen luusannut paljon suomia. Yeah. Niin kauhean monta vuotta ollut pois jonoa, tai minun on suomia. Kun... Mä olin niitä tomppelia suomalaisia. Dumb Finns, that's what they call us. Joku ruka sanoo, että oh, you talk that hillbilly Finnish. Minä muistan, kun me mentiin kouluun, niin me ei osannut englannin kieltä oikein paljon, niin se oli melkein aina suomen kieltä, puhuttiin koulussa. Missouripeissä me olimme suomalaisia. Ja niin se opettaja aina sanoi, että meidän pitää englannin kielellä puhua, että me olemme Amerikassa. Missouripein koulussa, jos kukaan sanoi yhden sanan kanssa suomeksi, niin se oli yli 70 se yksi akka, joka oli pitseri ja kyllä se oli pirullinen. Yeah. Ja niin meidän piti mennä ja seisoa, että nokka tuon doorknob. Oh. Mikä se onkaan? Yeah. What's a doorknob in Finnish? Kahva. Niin meidän piti kaikki seisoa, että seisoa, joo, missä wow. Tein, koska that was that old lady Sylvia McQuitty. Joo, she didn't like Finns. Meidän piti seisoa nurkassa. Joo. No siellä ei ollut kyllin paljon nurkkia. Listen to the jingle, the rumble, se on se chorus. Joo. Listen to the jingle, the rumble and the roar. As she glides along the woodland or the hills and by the shore. Yeah. Yeah. Mutta en minä voisi, I could never sing it all the way through. A country boy I came across the sea to find the gold that I was told was waiting here for me. But when I came, I found no fame upon this golden shore. I'm just a Finn from Ispeming, who shovels the iron ore. Minä muuta muistan.